Heippa terve taas kaikille. Se on nyt Pipotin Place täällä pelailemassa. Okei, eli käs. Mitä pelaamme nyt? Tanki Online ja Areena. Joo, menee vaikka tänne. Katsotaan eka tankki kuntoon. Joo, eli mä oon ekalla 4 levulla. Kuten tuolta ylhäältä näette. Älä. Tuossa on sitten melkein nimen saanut jo. Tämän päivän tavoite on päästä 2-3 asti. Ja täällä mulla on siis niinkun Firefield, Isida, Smokey, Waspi, Viking ja Mammut M1. Ja me lähdetään nyt Mammutilla menee Deathmatchiin. Ei kun Lamborghinikin. Minä on täällä mun lempimappi on Areen. Siis Deathmatchissa. Joo eli mä olen Pipotin 23. Ja jos ihmettelisit mikä 23 tulee, niin se on mun pelinumero. Salaisessa lajissani. Eli niin, se oli aika turha tieto taaskin, mutta. Eli mä teen pelivideoita. Toi tappaa kohta. Eli mä teen pelivideoita. Mä oon semmonen 6-luokkalainen. Eli 12-vuotias pikkupoika. Hehehe. 12-vuotias pikkupoika, niin. Ja mä teen videoita. Joo, kuten huomaatte varmaankin, ei mennä tuonne. Toi tappaa on kyllä kuva. Mä en oo mikään hirveä hyvä pelu. Eli siis mä teen pelivideoita. Melkein lähes kaikista peleistä paitsi Minecraftista. En mä tee oikein. Okei, ja sitten, että Captura Cardi on hankinnassa. Sillä mä saisin... Sillä mä saisin tän pelivideot lisäytymään. Eli pystys pelaamaan näitä, mitä nämä kuuluisat viipelit. Ja viupelit ja PS3. Ja niin, tää on eka video, joten tää on aika tylsä. Mutta tää on vähän niinku info. Ja mä tein ensimmäistä YouTube-videota, niin siis jos mä puhun. Edellinen video oli semmonen, missä mä en puhunut. Ja niin, että mitäs mun piti... Mä en oo mikään näistä videoiden tekijä vielä. Mä toistan itteeni periaatteessa koko ajan. Eli siis, mitä te haluatte, että mä teen? Teeks mä? Ja sitten muistakaa, että mä teen myös vlogivideoita. Joskus harvoin, tosi harvoin. Juhannuksena tulee varmaan yksi. Sitten, että uskotteko te juhannuksen taikoihin? Jos mä tuon... Uskotteko niinku juhannuksen taikaan tai siihen mikä se nyt ikinä onkaan? Koska mä en usko ainakaan. Siis no, kyllä mä välttämättä, mutta en koskaan kokeillut. En voi uskoa. Enkä aio varmaan koskaan. Ai että jalkaa. Niin uskotteko siihen kummatkaa. Ja muistakaa tilata kanava ja sitten kaikkea muuta, mitä kaikki muutkin aina sanoo videon lopussa. Tilatkaa kanavat. Jos tykkäsitte, niin älkää tykätkö. Ja jos ette tykänneet, niin tykkäätkää. Eiku siis toisinpäin, jos sori. Ja sitten, että niin. Mä olen just nyt Möksällä. Täällä Möksällä. Meidän Möksällä. Omailla pikku. Ja sillä me täällä järven tammen. Mikä se nyt ikinä onkaan rannalla. Mua ei kiinnosta siis. Ja sitten. Sitten mulla on yksi kaveri, joka saattaa joskus tuoda näin pelivideoiden mukaan. Niin, ja eli käykää. Eka video,
niin kun koittakaa niin koit. Täällä on tää, kun teet ensimmäistä kertaa pitääkö sanat sekaisin. Tiedät, että tää julkaistaan jonnekin ja lokatiin. Eli mä en tee kirjoituksia videoita, että voi pikku kaveritkin katsoa. Siis ei kaverit, vaan niin pikku tiivit voi katsoa. Ja mä en oo varma, tuleeko se mikään huippukanava, mutta toivottavasti tulee. Ja niin. Eli tai tämmönen pieni haalusvideo. Tää mammutti on sairaan nopea kääntymään, kuten huomaat. Tää saattaa olla vähän tylsä tää gameplays. Gameplay. No komaan. Mä tein tätä samaa, vaikka se on. Ura meidän on tuonne mennä. Eli niin mä siis muutin. Mä teen videoita, pelivideoita ja vlogeja. Ja nyt tulee semmonen pieni infokohtaus, että mä teen pelivideoita ja vlogeja. No en tiedä muuta videoita oikeastaan enää ole pelivideoita ja vlogeja. Ei siinä voi enää melkein. Paitsi sitten nää infovideot. No kyllä no se sisältyy. No mutta, eli mä mipotin, mä teen peli ja niin mä teen videoita neuvossa kanssa. Ja sitten mä teen videoita. Mä oon 12-vuotias. Mulla on mitä mun piti sanoa? Mun nimi tulee mun nimestä. Ja se ei ikinä arvaa ton nimen perusteella. Mipotin heti ikinä arvaa. Ja missä tulee numerot 230? No mun pelinumerot salibändissä. Ja kaikki menee heti salibändissä. 2-3. Kajoin. Joo, mutta ei puhuta säännöstä sen enempää. Mitä ihmettä? Diskon. Full play. Oho, että silleen on. Ai että silleen. Se oot mä vähän. Mutta eli en ole hyvä englannissa. Ja niin poispäin. En ole hyvä matematiikassa. Joskus. Ei kuitenkaan liittynyt tänne, kun katsoo tätä. Vähän mä saan muuten turpaa, jos mä menen tänne. No mennään sitten sinne, se on kiva. Spesiaalia saattaa tulla joskus ehkä. Niin. Jos tämä kanava edistyy, niin lisää videoita tulee. Tilatkaa, tykätkää ja niin. Eli videoiden maksimipituus on 15 minuuttia. Se on mun mielestä semmonen hyvä määrä, että kerkee katsoa kuitenkin. Kun jotkut tekee 40 minuuttia pitkiä videoita, sitten niitä ei jatka katsoa koko. Niin 15 minuutin pätkiä ihan sen takia, että mä haluan tehdä sen niin pitkiä pätkiä. Tai niin lyhyitä pätkiä. Ja sitten mun kuvausohjelma maksaa sitten, jos mä teen näin. Niin. Eli kuvausohjelmana toimii. Mikä se oli? En mä muista. En mä tiedä, se taitaa näkyä tuolla alhaalla yleensä. Miten se näkyy? Kyllä se täällä mä katson, mutta pitkään aikaan tosiaan. Oho, ai. Eli siitä menet välikertalle. Eli sulla on Levegan M1, siis 2 ja sitten jos mikä tää oli tää kuva? Nyt vähän alkaa. Kaunaa tää game. Joo, ei tää on aika iso levus, ei tiedä. Oi, jotkut vois saada jo toi sitä M2. Toi on muuten varmaan ylivoimainen toi Raelgan M2. Joo, ei mä mun sillä pelaan, koska no tähän mä voisin ihan liittää. Koska M1 on. Kyllä mä ehkä viikinä saattaisin pärjättää. Mutta niin.
Eli nyt viimeinen kertaus tähän, että mun nimi on Nipotin. Mä pelaan. Mä teen videoita, Tanki Online. Ja ehkä Minecraft. Tai no mä teen niinku joistain. Tai mä teen pelivideoita. Lähinnä Tanki Onlineissa, koska ei voi kauas. Mä kerron teille kolmannen salaisuuden. Eli mä oon 12-vuotias. Mä pelaan. Mä teen Tanki Online-videoita, vlogeja ja muita pelivideoita. Vaikka että silleen niin, että niin. Aha. Että niin. Mä Nipotin. Mä toistan itteeni. Okei, tää on viimeinen kerta kun mä sanon tän. Eli mä oon Nipotin. Mä pelaan. Mä teen pelivideoita ja vlogeja. Mä oon 12-vuotias. Pelaan Saibändiä ja kaikkea. Ja lasinen paljon. Tästä on 2. Niin. Ja sitten et osu, no niin kyllä. Niin, eli tässä mä kuulen nyt, eli ja niin, jatkaa kaverille, tykätkää, saa jakaa, siis mun luvalla saa jakaa. Tykätkää, kommentoikaa ja tilatkaa, se tekee minun tilalle. Tän kruunas, kun täytyy syö kulppauksen. Niin kiva. No mutta eiköhän tämä video ollut tässä, joten heipä hei!